Moikka! Tässä videossa mä teen slime smoothien mun kaikista slimeista ja mulla on tässä 13 slimea ja mä siis yhdistän ne kaikki slimeit keskenään ja sitten katsotaan, että minkälainen slime niistä oikein tulee. Ensin laitetaan tästä vaikka tämmönen slime. Tää on tällainen kiva taikahiekka slime. Sitten tässä on tämmönen snow slime. Tällainen tekolumislime. Tässä on tällainen aika iso, vähän sticky, eli tarttuva slime. Tää hirveän helposti irtoaa täältä kuplista, mutta toi on myös aika iso. Sitten tällainen vihreä, tosi ällöttävä slime. Tällainen ihana fluffy slime. Sitten tässä on tällainen vaaleanpunainen helmislime. Tällainen vihreä helmislime. Ei tässä ei ole helmiä, mutta sinne vaan muiden joukkoon. Tässä on tämä vihreä helmislime. Tästä tulee aika iso slime. Taas tällainen ihana sininen fluffy slime. Sininen foam slime. Tän on nämä kaikki. Sitten tässä on tällainen sininen tosi kova silmät sidottuna slime. Ja viimeisenä on tällainen tosi hieno kahden slimin sekoitus. Okei, sitten vaan sekoitetaan. Tää tuntuu niin oudolta, kun täällä on 13 erilaista slimea, niin tää tuntuu niin oudolta. Wow, vähäks makee. Mistä mä löydän näin ison purkin? Tää on ihan sairaan oudon tuntui. Tässä on tosi eri väreitä, on siistiä. Mutta tää on vähän tällaista kovaa vielä, niin mä lisään tähän hammastahnaa, niin sitten paranee ja tästä tulee venyvempää ja kaikkea. Mulla on tässä tosi hienoa ristoräppää ja hammastahnaa, joten lisätään sitä tähän slimeen. Tässä on tää yksi kohta, missä on tätä hammastahnaa. Ja siitä tuli tollasta tällaista. Tää on todella sotkusta puuhaa, mut kyllä mä selviän. Ihan pian, mutta niin joo. Tää on ihan niinku sekoittaisi jotain tosi kuivunutta sementtiä. Tää näyttää sementiltä, tää tuntuu sementiltä, tää painaa vähemmän kuin sementti. Mutta tää on kyllä tosi tylsän värinen, tällainen harmaa. Tää on tylsä ja synkkä ja tähän tarvitaan väriä. Mulla on tässä nyt sinistä elintarvikeväriä, niin voidaan kokeilla, että värjääntyisikö tää jättipökäle, jos me laitettaisiin vähän elintarvikeväriä. Niin mä kokeilen tähän yhteen pieneen kohtaan, että kuinka hyvin tää värjääntyy. Niin että mä laitan ensin tähän korkkiin pikkasen ja sitten. Tästä tuli ihanan tällainen vihreä turkoosi. La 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 la. Tässä on tullutkin jo tässä, kun mä oon vähän. Lisätään vähän punaista väriä, niin saadaan liilaa. Ja jos tätä punaista edestä tulee. Kaikki tahtoo olla niin kuin koskaan. Olen itseäni taas hyvin tyytyväinen. Ja näistä slimeistä voi tehdä, että niinku tällaisesta isostakin slime smoothista slimesta voi tehdä tällaisia ihan pikkusia slimeja ja värjätä niitä eri värisiksi.
niin se on sit paljon helpompaa värjätä kuin esimerkiksi tuolla jättiläinen slime. Mut joo, me nähdään ensi videossa ja se olisi hei hei!